No niin. Täällä meikäläinen menee eteenpäin. Täällä se meikäläinen menee eteenpäin ja tota... Mulla ei ole nyt mukana kuin kännykkä, oma kännykkä. Sitten on lompakko, pikku rahapussukka ja avaimet. Siinä on meikäläisen varustukset eikä mahdu kassia. Ei ole mitään kassia, mä vittin mitään isoa ottaa mukaan tähän ulkoiluun tähän nyt. Ei saatu mitään, kun mä en muistanut pikkukassiakaan ottaa, niin olisi saanut kaikki mahdottomat ja matkaan. Niin. Ainoa mikä huono puoli tässä kävelyssä nyt on, niin mun on saatana tuolla kiviä tuo kengässä. Noi on saatanan päristä, että niin kun tää syö noita kiviä kenkään, kun on täyteen kiviä. Niin. Se on perseestä, mutta muuta menee täällä ulkoilussa mukavasti Lempäälän keskustassa aina tässä ja ulkoilemassa. Meikäinen on täällä lenkillä. Ei jäädä sisälle, vaikka mä tässä äiten luona onkin nytten, niin ei jäädä sisään makaamaan sitten ja tämmöstä. Ja tossa mä jeesaan sitä sitten mattojen tamppauksessa. Tänään vähän sen pitäisi varmaan katsoa niitä ja muuta ja tämmöstä. Ja menen tota käymään ehkä, jos kirppari on auki, saan hyvää lenkkiä. Sitten menen katsoa Nestellä, että jos pelaisi 2 euroa ja yrittäisi saada joulurahaa. Tämmönen tapaus täällä, mennään eteenpäin. Meikäläinen painottaa täällä menemään eteenpäin täällä. Ja täällä vähän tuulee, mutta ei se mitään. Hyvä. Toinen 22 päivää. Hyvä vaan kaikille jouluista sellaista. Ei näytä jouluselta. Näyttääkö jouluselta? Ei tosiaan. Näyttää ihan syksyseltä tai kesäiseltä. Syksyseltä. Lumet on lähtenyt niin saatanasti menemään, niin ei näytä yhtään jouluselta. Ja toinen ja 2 päivää enää jouluaatto, niin näyttääkö jouluselta? Ei nyt saatana yhtään. Ei tunnu yhtään, että olisi nyt joulukuu ja tämmöiset maisemat. Morjesta vaan pöytää. Kyllä tää ilmastonmuutos on ihan perseestä. Ihmiset on tän aiheuttanut. Ihmiset on tämän tehneet. Ei se silloin... siinä on siellä 70, 80-luvulla, 90-luvulla, niin ei ollut tällaista. Siellä oli aina lunta niin perkeleesti. Pitkälle ennen joulua tuli lumi, pakkaset, pääsi luisteleen, oli pakkasta, oli lunta niin saatanasti ja kaikkea. Oli joulunen meininki ja nyt ei ole yhtään, ei niin yhtään lunta eikä joulunen meininki. Se vaan vituttaa, kun on tämmöiset ilmat täällä. Tää on ihan perseestä tämmönen maisema, kattokaa nyt kun on perseestä. Sais nyt olla sitä saatana lunta edes pikkusen. Kyllä tää on perseestä tää maisema, kun ei ole lunta. Lumikin tekis kyllä semmosen iloisuuden, sen näkee ihmisten naamastakin, kun niillä on naamat norsun vitulla, kun ei ole lunta. Ja lapset ei pääse kuppotkiin kiviä, kun on maa vähän jäätyy. Eikä ole lunta ja maa vähän jäätyy, niin ei ne voi muuta tehdä kuin potkia kiviä, kun ei ne pääse leikkimään. Sitten ne on sisällä ja pelailee pelejä ja juo ES:ää. Kun ei muuta voi tehdä, niin pelataan sitten pelikonsoleita ja tietokoneella ollaan ja juodaan ES:ää, kun muuta ei voi tehdä. Kun ne pääsis luisteleen ja liikkumaan, niin siinä olisi ne liikuntaakin. Kun pääsis luistelemaan ja pelaa lätkää, niin siinäkin olisi liikuntaa. Mutta kun ei pääse, niin ei pääse. Niin sen takia pitää juoda sitten, nuorten pitää juoda sitä ES:ää ja olla kauheassa pärinöissä ja pelailla tietokonepelejä ja konsolipelejä. Siinä on ainoat vaihtoehdot, mitä nuoret voi tehdä, kun niistä ei ole lenkkeilijöiksi. Ei nuoret lähde lenkille, niin kuin meikäläinen lähtee. Ei niitä kiinnosta. Niitä vaan vituttaa, jos ne yrittää saada ulos lenkille. Mutta ei siitä sen enempää. Tämmönen oli meikäläisen mielipide, että on perseestä, niin on perseestä ja siitä ei enää keskustella. Se on meikäläisen mielipide. Jos sua ei kiinnosta meikäläisen mielipide, niin se on voi voi. Kaikilla on omat mielipiteensä. Mutta tämmönen tapaus täällä ja meikäläinen jatkaa lenkkiä eteenpäin. Ja katsellaan taas se näkyillä, että minkälainen lenkki tässä tulee. Näihin ei niin joulusiin tunnelmiin, vaan tällaisiin syksyisiin, harmaisiin, mustiin tunnelmiin täältä tähän.